Otahan vielä täällä. Voi. Hei, kuka sinä olet? Minä vain. No ei se nyt sulle kuulu. Mulleko te nauroitte? Ei, kun mitä sä sanoit. Niin olikin hyvä. Ei ollutkin vähän hyvä. Joo, vähän hyvä. Vähän Hei, hyvä. tulkaa kaikki tänne, mä kerron lisää. Joo, mäkin tuun. Mäkin tuun. Niin mäkin. Ottakaa minutkin mukaan. No ei todellakaan. Ai sitten. Murupiiri täällä on meneillään. Minä olen Katriina. Mitä teille kuuluu? Ihan hyvä. Entäs sinulle pikkuinen? Minulle ei kuulu hyvää. No kerro minulle, mikä sinä on. No enpä usko. No se on totta. No vitsain. Minä selitän. Nyt kaikki loppuu tuonne sen mummofiilit ja juorittelut. Mä en tehnyt mitään. Mä olin tän tytön kanssa koko ajan. No enpä nähnyt. Mä en todellakaan nähnyt, että sä olit siinä sen vieressä. Sä olit tuossa piirissä muiden kanssa. Eikö se nyt mene perille, että toiset otetaan mukaan? Vai onko se jotain kerhomaista? No ei. No sitten. Nyt mennään uimaan ja sillä siisti. Seurataan. Joo, ihan todellakin. Mä tykkään uimisesta niin mäkin. Tulkaa munkaan. Okei. Hei, mennään. Joo, mä haluan sunkaan. Joo. Lapset, nyt ennen kuin kukaan menee uimaan, mennään ryhmiin. No kun mä haluan tiissä niinkaan. Niin mäkin. Mutta ei kaikki voi olla samassa. Ja jätitte taas tuon pikkuisen yksin. No Katie. No hei Katie. Nyt nimet. Crystal. Katie. No mä oon Tatanen Popcorn. Ja mä oon Piritsi. Niin. Nyt uusiksi. Riviin tai jonoon. Mielenkiin riviin. No niinpä. Onko tässä nyt kaikki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Odottakaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Meikä pitäisi olla 8. Onko joku kipeä? Nimet. Niinkö? No, sanokaa nyt nimet. Crystal. Kurpitsa. Katie. Popcorn. Piritsi. Täplä. Ja mä oon tietenkin Victoria. No hei Victoria. Hei Täplä. Hei Piritsi. Hei Popcorn. Hei Katie. Hei Kurpitsa ja hei Crystal. Ja yksi puuttuu. Tiffany. Mistä hän oikein ilmestyykään?
mä poikkasin sun. Sulle mä en anna ikinä anteeksi. Eihän. Voiko joku tukea mua? Mä. No yksi tukee häntä vain. Ja se on mä. Niin. Entäs mihin sinä menet? En minä ole mihinkään menossa. Niin hukattiin. Kuka? Tiffany. Tiffany! Kellette nauratte? Opettajalle? No hyvä. Sulla ei ikinä hauttaisi nauraa. Tämä jatkuu rasituksesta.